Ensimmäisen Fortnite-videon pariin. Älä! Niin, tervetuloa ensimmäisen Fortnite-videon pariin. Joo, niin. Voisi alkaa Fortnite-video. Mä oon kyllä kuitenkin pelannut aika paljonkin Fortnitea jo. Mä aloitin joku viikko sitten. Mut silti mä oon 63 tai 4 levelillä. Eikö mä oon 63 levelillä. Mut se ei oo ehkä teille paljon, jos te ootte pelannut jo Fortnitea. Eikö mä oon 65 levelillä. Ei pitää nostaa kukaan. No mitä joku. Voisi katsoa puhelinta samalla. Vitsi, miksi mä ikinä mene sinne, mihin mun kavut menee? Vois tulla vaan helpommin auttamaan mua. Mut en mä vaan ehkä ite. Jos mä olisin mukaan, niin en mä kyllä varmaan itekään menis. Mutta voisitko mennä nyt alas? Nimittäin ketään ei jaksaisi odottaa. Voi! Mun kavut ole menoitanne! Joi. Onko tässä mitään aikaa jo? No niin, on panoksia. Siinä on mun panokset, miksi ette avautunut? En taidetkaan mennä, no ihan sama, otetaan tuosta. Mitä? Sitten. Mä pelaan pleikalla. Mä pelaan tällä hetkellä muuten pleikalla. Ujuma, onko täällä 2 bäksiä? Ihan sairaan hyvä tuuli. Onko? Legendari! Mikä tuuri? Oh my.
Miten tää on näin? Mikä tuuli mulla oikein on? Joo, ja epikki vielä sitten sen lisäksi. Mut se ei oo kyllä... Eikö Mythic oo paras ase? Ui, sataset. Joo, oota muu. Vai niinku onks mä nyt ihan vähän... Älä mene tonne veteen, sä ymmärrät, se auto uppaa. No ei kun ei uppaakaan. No hyvä, et mene sinne väärinpäin, vai se näin. Joo, mä hyppään hemmettiin itse pois. Miksei tämä anna alas? Tästä otettiin helppoa. Joo, oliks sillä miekka? Mä en kyllä halua ottaa sitä. Joo, mä jätän ton miekan vain tohon nyt sit. Jes, tässä on hyvä tähtäin. Joo, kun mä menen tonne. Joo, eiku ei tos ollutkaan ketään. Katot, siinä ois ollut. Joo, muuten tuolla vois olla se Jiira. Joo, täällä kävelee jo. Jos on, ei se mun kavoudu. Joo, tuolla on sairaan helppo osua. Joo, missä se on? Tossa. No niin.